Kuten laulussa sanotaan, alkaa P:llä, loppuu A:lla, hienoa olla Pirkanmaalla. Terveisiä Seitsemisen kansallispuistosta. Tässä on nyt luvassa muutamia oikein aurinkoisia ja keväisiä päiviä ja mä halusin lähteä sen tiimoilta tänne Seitsemisen kansallispuistoon katselemaan, että miltä näyttää tämmöinen oikein niin kuin kevään korvalla oleva luonto täällä. Eipä olekaan tullut Seitsemisen kansallispuistossa retkeiltyä kunnolla vissiin vuosikausiin, että kesäkaudellahan tämä on sitten niin vilkas paikka, että täällä on niin paljon ihmisiä, että introvertin pieneen sieluun sattuu, mutta nyt on maaliskuun alku, ei ole vielä sillä lailla kesäkaudesta tietoakaan varsinaisesti, niin täällä ei ole ketään muuta kuin minä ainakaan nyt tässä Saarisoljasilla, missä mä tällä hetkellä olen. 2 asiaa on täysin varmoja. Mä aion nyt lähteä Seitsemisen kansallispuistoon ja viipyä siellä yön yli. Ja toinen asia on se, että mä aion tehdä erittäin hyviä kanahampurilaisia tänä iltana retkiruuaksi. Tervetuloa mukaan reissuun! Joo, mä oon Soljasilla tällä hetkellä. Tuossa on semmoiset kaksoisjärvet. Siinä on Kirkassoljanen ja Mustasoljanen. Ja sitten niiden tuolla, mikä ei nyt tähän näy, mutta tuolla on sitten Soljasten suo avautuu tuolla niin kuin suoaluetta. Ja täällä on tämmöinen oikein kunnon valtava keittokatos, tämmöinen niin kuin hirsimökki, mutta tehty kuitenkin tuommoisiksi keittokatoksiksi, että siellä on niin kuin tulisia sisällä ja hormi ulos ja tällä lailla. Tai kesäkaudella tosi vilkas paikka. Nyt onkin vähän semmoinen outo fiilis olla tässä, kun ei ketään missään eikä mitään muita jälkiäkään oikein kuin mun omat. Katsotaan sitten miltä täällä näyttää. Ai niin, täällä on vähän tommonen niinku maapohja osaksi. Niin joo, niinhän se olikin, että tämä on niin kuin avoin tuolta ylhäältä. Mä mietin, että mikä tästä nyt oikeastaan tekee niin kuin keittokatoksen eikä mökin, mutta on tämä niin kuin kevyempi rakenteinen tällä tavalla. Joo, täällä on varmasti lukemattomat koululaisryhmät ja vastaavat käynyt tässä paikassa ja viettänyt aikaa täällä. Ja sen jotenkin myös huomaa näistä nimikirjoitusten määristä täällä, että nuorisoa on käynyt. Moro moro. Monet meistä keski-ikäisistä ihmisistä paheksuu tommosia niinku töhryjä, tommosia tekstejä seinillä, ja siellä eikä ne nyt mitään suurta taidetta todellakaan ole tai mitään, mutta ne on kuitenkin ihan pikkujuttu. Täällä ei ole hajotettu mitään tai mitään semmoista niinku oikeasti törkeetä, että mun mielestä on ihan pikkujuttuja. Nämähän on sitä paitsi tommosia niinku söpöjä tekstejä, mitä täällä on, että silloin kun minä olin nuori, tai miten mä ainakin muistan, niin töhryt oli paljon törkeämpiä sillä, että mä en näe täällä yhtäkään semmoista piirustusta. Pointtina ei ollut nyt niinku puolustella mitään töhrimistä, mutta mun oma näkökulmani tähän asiaan on muuttunut sen myötä, kun mä oon tavannut ulkomaalaisia retkeilijöitä ja vaeltajia omilla reissuillani. Ja sitten aina ihmettelee niinku kaikkia autiotupia ja tämmöisiä, että miten ihmeessä ne pysyy niinku kunnossa, että jos se olisi Englannissa tai Espanjassa tai jossain se semmoinen joku autiotupa, niin se hajotettaisiin 2 päivässä. Niin tämmöisiä juttuja on kuullut ulkomaalaisilta vaeltajilta. Ja sitten mä oon niin alkanut miettiä, että no niin joo, että se on varmaan aika poikkeuksellista, että nämä kuitenkin pysyy niin pääsääntöisesti täysin kunnossa nämä meidän retkeilyrakenteet. Joo, mutta se siitä, ja tällainen paikka on Saarisoljasen keittokatos. Ja täällä on sitten nuotiopaikka vielä täällä pihalla tässä ja pieni järvi tosiaan tuolla sitten jääkannen alla. Tuossa on ollut myrkkykeisoa nyt kesäkaudella. Tuolla oli oikein varoituslappu, että hengenvaarallinen myrkkykeiso kasvaa tuossa rannassa.
Myrkkykeiso on muistaakseni semmoinen, että se ehjä kasvi ei niin kuin meinaa mitään, mutta jos se juuri rikkoontuu, niin se vapauttaa semmoista tosi vahvaa ja niin kuin hajutonta, mautonta, näkymätöntä myrkkyä veteen, kun se kasvi kasvaa siis niin kuin järven rantamilla, niin se on vaarallista sit siinä tapauksessa. No mut ne on niitä kesäkauden juttuja sitten. Nyt ei oo myrkkykeisot riesana tällä reissulla. Täällä on muuten liikuttu hämmentävän vähän jotenkin, tai sit jäljet on peittynyt niinku suojakelien aikaan, tai jotenkin on tossa jotain niinku suksien jälkiä vähän niinku sinne tänne, mutta ihan niinku tosi vähän mun mielestä. Että joo, eikö ihmiset sitten talvikaudella välitä käydä täällä, en tiedäkin. Mikäs se on huolto, eli polttopuutilanne täällä? No sehän on hyvä. Isoa pölliä. Eikö sitä sillä lailla sanota, että hyvät polttopuut lämmittää sut 2 kertaan, että ensin kun pilkot sitä pienemmäksi ja sitten kun se palaa. Täällä kerrotaan noista metsäpeuroista, kun Lauhanvuoren kansallispuistossa ja sitten täällä on semmoiset totutustarhat ja näihin on niinku siirretty metsäpeuroja tuolta Kainuusta muistaakseni. Ja joo, tuossa kerrotaan sitä tarinaa. Mä kuulin tuossa joku aika sitten, joku sanoi, että se ei olisi onnistunut täällä kauhean hyvin se niiden siirtäminen, mutta en tiedä asiasta mitään sen kummempaa. Mä voisin tästä sitten pikkuhiljaa lähteä liikkeelle ja tässä on kansallispuiston kartta. Nyt mä oon täällä ihan puiston eteläreunassa, Soljasilla tosiaan. Mä lähden tästä nyt ainakin ensi alkuun tänne pohjoiseen, tonne Liesilammia kohti. Siinä on perinteisesti ollut majavia ja mä haluan nähdä, että mitä siellä tapahtuu, miltä toi seutu nyt näyttää tähän aikaan vuodesta tossa. Ja todennäköisesti poikkean tuolla Liesijärven leiripaikalla myös. Siellä on joskus aikoinaan tullut käytyä monet kerrat, niin voisi tehdä semmoisen nostalgiahenkisen visiitin sitten sinne. Ehkä jossain muuallakin täällä, sitä en vielä tiedä eikä sen ole niin väliä, mutta yöksi sitten todennäköisesti menen tänne Jokiristin leiripaikalle, mikä on näihin muihin verrattuna vähän semmoinen syrjäisempi ja hiljaisempi leiripaikka. Siinä on Liesijoki vieressä, se on ihan hieno paikka, semmoinen jopa vähän niin kuin erämainen paikka jollain tapaa toi. No niin, hei nyt Soljanen, mä palaan huomenna hetkeksi. Tässä vieressä on tämmöinen alue, missä on tehty tuommoista metsän ennallistamispolttoa, että metsäpalohan on sinällään ihan niin kuin luonnollinen ilmiö ja luonto hyötyy siitä, mutta ne sammutetaan nykyään tietenkin aina, koska kyse on aina jonkun omaisuudesta ja tällainen, niin niitä tehdään sitten tämmöisillä suojelualueilla joskus tämmöisiä niin kuin hallittuja maastopaloja tavallaan. Sitten vaan tassua toisen eteen. Tässä menee tämmöistä pientä metsätietä ensi alkuun ja sitten se jatkuu jonkinlaisena vähän leveämpänä väylänä vielä tuossa pohjoista kohti, ennen kuin sitten alkaa varsinaiset kinttupolut vasta tuolla vähän myöhemmin. Joo, niinhän se taisi olla, että tästä on joskus isoisän aikaan mennyt ihan niin kuin autotie, semmoinen kapea pieni hiekkatie. Mutta ei sitä tietenkään huollettu enää aikoihin, kun se menee tonne kansallispuiston keskustaa kohden ja se on jäänyt vaan sitten tämmöiseksi niin kuin leveäksi kulkuväyläksi muuten vaan tähän. Lisää poltettua metsää. Täällä on kuljettu vähemmän kuin mä luulin ja lunta on enemmän kuin luulin. Vähän työlästä tämä tarpominen, mutta
kyllä se tässä menee. Ei toi niin kuin upota mainittavasti toi lumi, mutta se kuitenkin niin kuin muljuu jalan alla sillä lailla, että osa kävelyvoimasta valuu tyhjiin. Kyllä tässä ihan lämmin tulee ja vähän alkaa puuskututtaa ja tälle iltapäivällehän on siis luvattu +7 astetta ja aurinkoa, että tässä alkaa lumien sulaminen kiihtyä kyllä kovaa vauhtia nyt näillä ilmoilla. Mä tein nyt tällä kertaa semmoisen valinnan, että mä en ottanut suksia, koska mä ajattelin, että mä menen kumminkin niin kuin kansallispuiston reittejä ja ne on yleensä kyllä hyvin tallattuja, mutta ei nyt selkeästikään niin paljon kuin mitä mä oletin, mutta kuitenkin. Ja mä ajattelin, että jalkapatikassa pärjää kyllä hyvin. Ja pärjääkin, mutta vähän tulee hikipintaan. Tässä tulee tämmönen pieni kangaslammi nyt ensin. Ja sitten heti sen perään liesilammi. Ja sitten Liesilammi. Mä katsoin, että onko tuolla majavien töitä. Toi konkelo on jäänyt puu, mutta ei ne kaada havupuita. Toi on mänty. Ja sen vieressä kuusikin nojaa siinä. Ei pitäisi olla majavien tekosia se. Valoisaa on. Hyvältä näyttää. No siinä on majavan työskentelyä. Tuolla näkyy Liesilammi tuolla edessä ja sitten takana on Kettulammi ja tämä on tämmöinen niin kuin kapea salmi niiden välissä ja tää on aina sula tai ainakin on ollut aina mitä mä oon käynyt täällä talviaikaa. Tällä puolella tosiaan Kettulammi, tommonen pieni lampi ja tässä on sitten tämmönen sula tässä välissä eli virtausta varmaan on jonkun verran tai sitten pohjavesi tulee vaan niin lähelle tossa. Tuolla näkyy jonkun eläimen jäljet, mitkä tulee sulasta ja lähtee niin kuin lumella sitten kulkujäljet tossa, mutta siinä ei näy niin kuin hännän laahausjälkeä, että ei ole kyllä varmaan majava tai saukko ainakaan sitten, vai onko se hännän jälki jotenkin niin kuin häipynyt tosta sitten, en tiedä. Niin tässä toisella puolellahan noi on siis ilman muuta majavien kaatamia koivuja tossa, että ne on varmaan koittanut saada tähän niin kuin patoa alulle. En tiedä sitten miksei ei ole onnistunut vai onko se kauhean jotenkin hidas prosessi, että siinä kestää, en tiedä. Kyllä tosta nyt ainakin virtaa vesi vielä ihan normaalisti, että ei ole vielä vedenpintaa saatu nousemaan. Tästä on aikaisemmin mennyt retkipolku tätä niin kuin Liesilammen rantaa pitkin sitten Liesijärvelle, missä on se leiripaikka. Se on nyt poistettu niin kuin kansallispuiston reiteistä toi, mutta kyllähän tuossa näkyykin tuommoinen polkupainauma tuossa, niin mä taidan koittaa nyt mennä tästä sinne Liesijärvelle kuitenkin. Se matka on vaan vähän yli kilometrin, ettei se nyt mikään katastrofi ole, vaikka olisi vähän hankalampikin maaston pätkä tässä. Joo, eteenpäin vaan. Sehän voisi olla sitten kahvi- ja makkaratauko Liesijärvellä. Sinne vaan sitten katsomaan. Jahas, siellä on vanhat pitkokset tuolla niin kuin lumen alla. Mä äsken astuin pitkoksen reunasta tuolla yli, että lipsahti jalka tonne ja horjahdin oikein kunnolla tuossa. Se ei ole rinkkaselässä kyllä hyvä ottaa tommosia niin kuin akrobaattisia liikkeitä.
Hienoa Salomaata on. Se on sanottava. Mitenköhän jos käveliskin tuota jään reunaa? Nämä on kyllä semmosia niinku soistuneita rantoja, että ne saattaa olla aika pehmeitä, kun vettä valuu tuolta niinku mantereelta. Nyt jo rutisee jalkojen alla, vaikka en ole vielä edes jäällä. Kai mä menen tätä polkua pitkin vaan, ei tää ole pitkä matka. Juu, hyvä. Mähän oon aina tykännyt kaiken maailman hylätyistä reiteistä ja paikoista ja tämmöisistä. En tiedä mikä se viehätys siinä on, mutta joo, aina tykännyt kyllä semmosista. Oli mukava tulla tälle polkupätkälle. No täällähän onkin oikein Majavan mestarien työmaa. Yrittääköhän ne niin kuin nostaa tämän vedenpintaa, koska molemmissa päissä on tosi paljon kaadettu koivuja niin kuin tuohon virran päälle. Ei ole vissiin oikein onnistunut vielä tuolla puumäärällä niin kuin tekemään patoja tuohon. Tai en tiedä, yritätkö mä nyt liikaa tässä jotenkin niin kuin ymmärtää Majavan mielenmaisemaa. Voihan sitä pohtia kaikenlaista, ei siinä kuinkaan käy. No nyt on uudempaa jälkeen Majavista. Täytyypä katella eteenpäin sillä lailla, etten kävelisi suoraan niiden pesälle ainakaan, kun ei ole tarkoitus niitä niin kuin häiriköidä. No nyt kun Majava kuiskaajan hommiin tässä aloin, niin tässähän näyttäisi, että on tullut työtapaturma ja on kaatunut väärään suuntaan. 2 tämmöistä isoa koivua tonne niin kuin maalle päin, eikä tonne virran päälle. No siinä semmonen nyt oli. Tää on niitten valtakuntaa selkeästi. En malttanut olla kurkkimatta, kun mä huomasin, että siinä oli oltu hiljattain siinä jäällä syömässä jotakin oksaa, niin oli pakko vähän katsella, mutta nyt mä lähden pois ja jätän Majavat omaan rauhaansa. No täällä onkin otettu vähän isompi haapa työn alle. Valtava puu. Vähän kyllä harmi, että ne kaataa tämmöisenkin jättiläisen. Mun käsittääkseni ne niin järsii osan ja sitten odottaa, että tuuli kaataa niin loput. Et on se niin Majavallekin iso työ kaataa tommonen iso puu. Jahan mä saavunkin tänne viralliselle reitille sitten jo. Oho.
kompuroin täällä. Jaha, täällä on vähän niinku kuusi kaatunut tuon sillan päälle, mutta ei onneksi pahasti. Tuosta oksien välistä onneksi pääsee vissiin aika helposti. Pääseekin. Oho, mikä rutisee tuolla. Siitä. Ja sitten tullaankin jo perille tänne Liesijärven leiripaikoille. Tuossa on ensin laavu. Sitten tuolla on niinku telttailualuetta tuolla pidemmällä. Voisin mennä tähän laavulle, koska täällä ei selvästikään ole ketään. Onkohan mä ikinä käynyt tässä sillä, ettei täällä olisi ketään? En ainakaan muista. Tää on vähän niin kuin olisi viimeinen ihminen maapallolla, kun suosittu retkipaikka on aivan autio. Hyvä nähdä, että majavat elää ja voi hyvin täällä, että ihan niin lähelle ei ollut tarkoitus änkeä kuin mitä tuossa lopulta sitten kävi, että siinä yhden avannon reunalla oli tuore järsitty kalikka ja ne jäljet niin kuin houkutti mut siihen katsomaan, kun muut jäljet oli ollut vanhoja siinä aikaisemmin ja en mä osannut odottaa, että sieltä yksi majava putkahtaisi just sieltä avannosta, mutta niin se vaan teki sitten, että sieltä tuli majava siihen kellumaan ja joo. Sitten kun se oli siinä jo, niin en mä sitten malttanut heti niin kun siitä lähteä, mä vähän kurkin sitten ja otin pari askelta lähemmäskin ja näin. Ei siinä mitään vahinkoa tapahdu, se nyt luonnonjärjestyksen mukaisesti väistää ihmistä ja ei siinä ole sinällään mitään ihmeellistä. Sinne se meni menojaan. No, täällä on sitten leirintäaluepuoli tai telttailualuepuoli ja tuolla Liesijärvi taustalla. Täällä on vähän huonossa jamassa näköjään molemmat nämä hienot nuotiokehät. Tämmöisiä, missä niinku jää tyhjä tila tonne alle ja sitten siinä on ritilä päällä. Ja vähän liian hienoja ehkä tehty tämmöiseen käyttöön. Minulta ei kukaan ole sitä kysynyt, mutta kerronpa silti, että mun mielestäni tommoset on täysin turhia, tommoset kaikki ihmeyritykset tehdä jotain uudenaikaisia nuotiopaikkoja, että se kivikehä on niin kuin hyväksi todettu joskus 200 000 vuotta sitten. Voitaisiko nyt vaan pysyä siinä, koska se toimii. Siinä on se erittäin hyvä puoli. Se tekee tehtävänsä, ei enempää, ei vähempää. Sitten liiterin katsastus, tarkastus. Täällähän on paljon puuta, tämmöistä rankaa. Hyvä. Voisikohan tää olla, että tästä on vaan niin kuin osia pois paikaltaan vai niin kuin puuttuuko tästä nyt jotakin? Tai onko tästä niin kuin hajonnut jotakin? Kyllä tuohon nyt ainakin tulet saa tehtyä päälle tuohon. Tollaisen vissiin niin kuin kuuluukin olla. No joo, toi hommeli varmaan toimisi tolla tavalla, koska sinne ihan pohjallehan puita ei kannata laittaa palamaan, koska se ei lämmitä sieltä sitten niinku yhtään tuolta montusta, että tollainen pitää saada sitten vähän niinku nostettua tuohon. Kyllä toi varmaan niinku toimii toi hommeli. Nyt olisi niinku leiripaikan valinta. Tässä on puut lähellä. Toi on siis ainoa puuliiteri, missä kävin. Sitten tuolla laavulla vesi on lähellä, koska siitä sulasta pystyy
hakemaan veden. Mä katoin paikankin siitä sillan pielestä, pystyy hakemaan vettä. Ja täältä sitten vesi on aika kaukana, mutta puut lähellä, tai sitten vesi lähellä, puut kaukana. Onpa tämä nyt visainen tehtävä ratkaistavaksi. Ja siis järvessä on varmasti puoli metriä jäätä, että en todellakaan rupea kirveellä tekemään reikää tuohon jäähän, se on ihan varma. Jos lähettyvillä on sulaa vettä, kuten nytkin on. Mä jään siis tänne yöksi, kun täällä ei ole ketään, täällä on täysin rauhallista, eikä täällä ole juurikaan edes oltu, ei ainakaan hiljattain. Niin mikäs mun täällä on ollessa, ja kello on 5:30, tässä on päivänvaloa tai hämärää jäljellä joku tunti puolitoista ehkä, en nyt muista auringon laskemisen aikaa just nyt tarkalleen, mutta kuitenkin sitä luokkaa, ja ei siellä jokiristillä sinänsä mitään ihmeellistä, se on vaan semmoinen ihan viihtyisä paikka ja semmoinen, mutta ei täälläkään ole mitään ongelmaa olla, niin jään tänne. Sitten vaan tulet pöhisemään. Mulla on lounaskin niinku syömättä tänään. Oon syönyt vaan aamulla. Korkea aika saada vähän jotakin syötävää. Tuosta. Tää pelittää. Joku on vissiin vähän järjestellyt näitä luovasti. Noin. Eipä toi nyt ihan kauhean hyvin kyllä pala toi tuli. Ehkä se siitä. Mä oon usein aika hyveli noiden luonnonvesien kanssa, että saatan juoda aika ihmeellisistäkin lätäköistä välillä suoraan, mutta nyt kun näki tuossa, että miten noi majavat kansoittaa sulaa tuolla ja vesialuetta tuossa, niin taidan keittää ekstra minuutin vesiäni, että tulee se giardia varmasti tapettua vedestä, kun siitä saa ilmeisesti aika häijyn vatsataudin siitä giardiasta. Että en kaipaa just nyt semmoista. Nyt olisi kahvia, kohta on makkaraa ja sit on myös nollaolutta. Pieni tämmönen välipala tässä ennen sitten illan pääruokaa.
tässähän ihan ajantaju katoaa, kun istuu tulilla tässä. Olen istunut jonkun aikaa tässä vaan ja uppouduin ihan johonkin mietteisiin tässä. Ja siitä on tosi kauan, kun mä oon ollut ensimmäistä kertaa niin kuin tällä paikalla joskus. Ja tuli mieleen muistoja semmoisiltakin reissuilta. Parin kaverin kanssa ollaan oltu tässä. Ja kerran oli hirvi hiippaillut tolle puolelle tonne niin kuin lähelle järven rantaa. Ja kun me herättiin tästä, jotain alettiin liikkumaan tässä, niin se sai kauhean sätkyn ja lähti juoksemaan niin kuin poispäin tuosta rannasta. Ja se oli ihan niin kuin jotenkin, varmaan oli vähän niin kuin semmoiset uniset aivot vielä, mutta se kuulosti niin kuin tosi kovalta se rymistelyn ääni, kun se lähti tosta ja niin kuin oli jotenkin tosi outo tilanne niin kuin hetken aikaa siinä, että mitä täällä niin kuin tapahtui. Sitten kerran mä muistan, kun me jotenkin päätettiin tässä vaan ollessa, että nukutaan niin kuin taivasalla, ettei laiteta mitään telttaa. Ja mä nukuin jonkun männyn juuressa, niin kuin tässä joku näistä puisto tässä niin kuin lähellä varmaan. Ja oli aika tuulinen yö, tai ainakin ilta, ja mua kauheasti jotenkin jännitti, kun mä nukuin niin kuin puun juurella siinä, ja sitten mä katoin välillä, tai niin kuin tietysti sinne ylös siinä sitten. Puu heilui aika paljon niin kuin tuulessa tällä, ja sitten mä että mitä jos sieltä putoo joku oksa naamaan tai jotakin. Jotenkin sitä vaan nukahti siihen sitten ja lakkas niin kuin miettimästä. Näistä on siis 20 vuotta pyöreästi aikaa näistä muistoista. Joo, ihan hyviä muistoja kyllä ja sillä jotenkin ihan uppouduin tuossa mietteisiin, kun istuin vaan tässä. Tuli lämmittää mukavasti, niin mieli kuljeskelee. Mut joo, nyt olisi varmaan hyvä hetki aktivoitua päivän pääruuan kanssa, kun kellokin on 8:30 illalla jo. Ja mä teen siis pari kanahampurilaista. Mulla on tässä hampurilaissämpylät, sitten cheddar-juustoa, majoneesia, maustekurkkua ja se pihvi. Se on tässä se juttu, pieni erikoisuus tavallaan. Kanan jauhelihaa ja siitä tehdään niin kuin pihvi, joka leivitetään cornflakes-muruilla. Eli mä murskaan nämä cornflakesit, länttään tämän kanajauhelihan tonne pussiin ja sekoittelen sen sillä lailla, että se pihvi niin kuin päällystyy sillä cornflakes-murulla ja sitten mulla on pieni ritilä mukana, minkä päällä mä saan kätevästi paistettua sen pihvin. Ja sitten mä lämmitän siinä myöskin nämä leivät ja sillä lailla. Se on todella hyvää. Tää on siis kokeiltu jo aikaisemminkin. Eli mä niin kun olen ainakin tietävinäni, mitä mä teen. Ja siitä tulee hyvää. Otan tonne jonkun verran nyt suolaa sekaan. Sitten murskaan nämä cornflakesit. Eli mä nyt vaan niinku muussaan tän sekasin. Mä en yritä nyt niinku mitenkään tosi hienosti ja teknisesti päällystää tätä. Mä menee niinku tässä kaikki käytännössä sekasin ja se on ihan ok. Näissä olosuhteissa. Tämä ei nyt ole kauhean hyvä niin kuin esimerkki tästä, koska tämänhän pitäisi olla tasaisesti niin kuin leivitetty totta kai tuolla cornflakesilla. Nyt se ei ole. Tällainen tästä nyt tuli. Jos olisi niin kuin ideaali tilanne, niin toi olisi tietenkin tasaisesti leivitetty tuolla murolla toi lätty. Tuohon ja tuohon. Mä paistan ensin toisen puolen ja sitten kun mä käännän sen, niin mä laitan juustot sitten siihen sille jo kypsennetylle puolelle. Toi leivittäminen olisi kyllä nyt saanut onnistua paremmin, koska tää on vähän niin kuin tämmönen niin kuin piti esitellä tää juttu. Mutta se nyt on mikä se on.
ja ensi kerralla sitten paremmin. Lähdepäs nyt. Oi. Ei se huonolta näytä kyllä yhtään. Toivottavasti multa ei nyt lopu nuotiosta tai tuosta hiiloksesta kuumuus kesken kaiken. Pitäisiköhän mun laskea vähän sitä vielä. Ai niin, mutta nyt juustot tohon. Cheddaria. Noin. Tämä ei ole siis mun keksimä juttu millään lailla. Tämä on semmoiselta Instagram-tililtä kuin FitBenny. En itse käytä Instagramia, mutta rakas puolisoni bongas sen sieltä. Ja se näytti hyvältä, kokeiltiin sitä ja se on hyvä juttu. Ollaan muutaman kerran tehty kotona noita. Ollaankohan me retkellä itse asiassa tehty noita? Ei olla vissiin. Sehän ei ollut mikään niinku retkiruoka missään nimessä siinä alkuperäisessä yhteydessä, mutta mä totta kai heti sovelsin sitä tänne metsän siimekseen. Voisin siivuttaa ton maustekurkun tosta. Kuinkas moneen tää nyt pitäisi saada? Että mä voisin laittaa sen tällainen niin pitkittäin. Tosta. Tosta. Eikö tää nyt ole ihan hyvä? 2 tämmöstä pitkää siivua per hampurilainen. Noin. Näitähän voisi itse asiassa laittaa tähän jo, eikös? Tähän kyllä 4 mahdu. Vai mahtuuko? Mahtuu. Mä uskoisin, että toi lätty alkaa olla hyvä, niin mä laitan nääkin vähän lämpeämään tuon noin. Sämpylät vielä. Pitää ottaa joku tikku ja levittää noin vielä. No sitten, totuuden hetki. Tuntuupa kovalta, onkohan tää ihan rutikuiva vai mistä johtuu toi tommonen. Hygieniapassikoulutuksessa sanottiin, että ihan hyvin voi kynsikkäät kädessä tehdä ruokaa, jos ei huvita riisua niitä. Vauhti on ainakin kypsää. Hyvä. Tuosta. Toinen kappale. Toinen kansi. Onko tässä nyt kaikki ainesosat, mitä tuossa piti olla? Kyllä kai. Ai että. On vähän palannut toi toinen puoli tosta mun lätystä. Se kuuluu tämmöiseen nuotiokokkailuun. No on hyvä retkiruoksi. Ihan niin kuin järjettömän hyvä. Eikä tää nyt niin hankalaa ole tehdä. On tämmöisissä aina niin kuin pieni askartelunsa tämmöisissä, mutta onhan täällä aikaa ja rauhassa kun tekee, niin ei siinä mitään ongelmaa. Että suosittelen kokeilemaan joskus. Se oli hyvä setti, kiitos. Nyt ei ole tälle päivälle mitään muuta enää jäljellä kuin riippumaton virittäminen ja sitten nukkumaan meneminen. Nuotiokin hiipuu, enkä jaksa tehdä enempää puita. Mä katson vielä sääennusteen ja jos näyttää sateettomalta se ennuste, niin nukun ilman tarppia. Tuultahan täällä ei nyt ole, että sen takia ei ainakaan tarvitse nyt tarppia laittaa. Hyvää yötä.
Huomenta. Yöstä on selvitty niin sanotusti ja mukavasti meni yö. Todella hienoa niin kuin herätä tämmöiseen valoisaan aamuun. Ihan luksusta. Kellohan on pikkusen yli 7 nyt ja nukuin hyvät pitkät unet. Mä mietin tässä, että en tiedä jaksanko mitään nuotioleikkejä ruveta nyt leikkimään. Että pitäisi tehdä puita ja sytyttää ja muuta. Mä taidan tehdä tässä istua riipparissa ja tehdä keittimellä tässä vaan aamupalajutut. Tässä on mukava istua ja katsella. Järvellä on tommonen pakkassumu tuolla. Saiskohan tosta keittimelle hyvän alustan? Ehkä. Syttyykös tämä? Se auttaa, kun jättää ton tikun tuohon pystyyn. Lain eiliseltä vähän vettä vielä tässä. Ja aurinko nousee. Onpa kaunista. Todella kaunista kyllä. Jokos se vesi täällä lämpee? Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. No niin, nyt saa vihdoin kahvia ja sitten pari kananmunaa tonne veteen. No nyt lähtee päivä käynnistymään kunnolla. Mä muuten luin noista majavista hiljattain ihan sattumalta. Se ei liity edes tähän retkeen mitenkään, mutta luin perusasioita majavasta. Ja sehän on siis jyrsiä, eikä se horrosta talvella. Että se on niin kuin hereillä ja liikkeellä läpi talven. Ja sen juttu perustuu niin kuin siihen, että kun se rakentaa sen pesän, niin se osaa tehdä sen sillä lailla, että se pysyy suunnilleen 0 lämpötilassa niin kuin pakkasellakin. Ja se osaa jättää sinne semmoisen niin kuin ilmanvaihtoaukon sinne pesän päälle ja se tekee puukepeistä sen pesän, mutta se tilkitsee sen sitten jollain mullalla tai tommosella mudalla ja sitten kun se jäätyy talvella se muta, niin se tekee sen pesän niin kovaksi, että se suojaa sitten semmoisilta eläimiltä, mitkä saattaisi syödä sen majavan muuten, niin suojaa sitten niiltä ja majava on itse asiassa niin höveli, että se saattaa antaa jonkun piisamin tai vesimyyrän tai tämmöisen niin kuin olla siellä sen pesässä talvella. Että se ei siellä niin kuin pääkammiossa, mutta siinä niin kuin rakenteissa kumminkin, että se sietää niin kuin muita tommosia vastaavan tapaisia niin kuin eläimiä hyvin. Ja ruokapuolen se järjestää talvella sillä lailla, että se niin kuin kesäkaudella tietysti valmistautuu siihen, se tunkee niin kuin syötäviä puunoksia tai jotain keppejä niin kuin järven pohjaan ja johonkin sinne niin kuin mutaan ja sitten se talvella voi hakea niitä sieltä syötäväksi. Aika fiksu kaveri kaiken kaikkiaan. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin se majavan patojen rakentaminen perustuu vaan siihen, että se pyrkii niin kuin lisäämään sitä semmoista elinkelpoista tilaansa, koska sehän on niin kuin veteen sopeutunut eläin, niin se mielellään tulisi kauhean kauas sieltä vedestä maalle hakemaan jotain niin kuin ravinnoksi sopivaa puuta tai tällainen, niin se pyrkii niin kuin lisäämään sitä aluetta, missä se pystyy niin kuin liikkumaan vettä pitkin. Että se oli muistaakseni se syy siihen
patojen rakentamiseen. Ja tossakin on, tai jotenkin tulee semmoinen vaikutelma tuossa joella tai tossa, että siinä on kovaa yritystä saada se niin kuin padottua, vaikka se on semmoinen aika iso ja leveä virtakohta tossa, mutta ehkä ne lopulta onnistuu siinä. Miten se muuttaa varmaan tätä järven maisemaa aika paljon sitten. Tuosta on niin kuin virta niin kuin alaspäin tästä, että täällä puolella se vesi sitten nousee, jos tuohon niin kuin pato tulisi. Tämä on tämä perinteinen 3-in-1 aamupala. Eli yhdellä veden keittämisellä 3 asiaa. Kahvi, 2 kananmunaa tai kananmunia ylipäätään ja puuroa. Sitten pikkukipossa on, tai toisessa kattilassa hyvä olla vettä. Sitten kun ottaa puuron pois, niin laittaa saman tien vielä niin kuin tiskiveden lämpeämään. Niin siinä on aika pienellä vaivalla monta asiaa niin kuin hoidettu. Näin, nyt olisi aamupalakattaus täällä valmiina. Pari suovedessä keitettyä kananmunaa. En tiedä yhtään, mä en koskaan katso kellosta niin kuin retkiolosuhteissa, että mä annan niiden olla jonkun epämääräisen ajan siellä kiehuvassa vedessä. Ja sillä. Se on aina semmoinen pieni yllätys, että minkälaisia kananmunia tuli. Sitten tattaripuuroa. Mä koitan muistaa syödä tuota tattaria, kun sehän on tosi terveellinen. Se on yksi järkevimpiä asioita, mitä ihminen voi niin kuin suuhunsa laittaa. Ja se on ollut Suomessa niin kuin yleinen sotiin saakka käsittääkseni. Ja sitten se on vaan niin kuin jäänyt tai muut jutut on syrjäyttänyt sen sitten. Mutta se on niin kuin tosi ravinteikas verrattuna niin kuin mihinkään oikeastaan. Että sitä kyllä kannattaisi syödä, niin mäkin koitan muistaa sitten jossain muodossa joko suurimoina tai puurona aina välillä syödä tuota tattaria. Se on ilmeisesti niin kuin Baltian maissa ja tuolla niin kuin idempänä edelleen iso juttu toi tattari, mutta sitten Suomesta se on unohtunut. Täytyypä poiketa tuolla aurinkoisella puolella, kun näköjään kauhean hitaasti tulee toi valo tuohon leiripaikoille. No nyt alkaa lämmittää mukavasti. Oho, nyt vähän rutisee toi rantajää täällä, mutta ehkä ei se haittaa mitään. Kestäisiköhän toi istua? Ai. Se on niin kirkasta, kun aurinko paistaa lumelle tuolla lailla, että ei ole hyvä olla suoraan niin kuin aurinkoa vasten kyllä. No siinä oli tollain valokuvaustermein ilmaistuna erittäin kovaa valoa, että onko sittenkin parempi täällä varjon puolella. Ainakin ellei ole älynyt ottaa aurinkolaseja mukaan. Kello on nyt 10. Kylläpä menee nopeasti nämä aamun tunnit tässä. Voisin ruveta laittaa kamoja kasaan pikkuhiljaa. Lähtee liikkeelle. Hei Liesijärven leiripaikka. Kiitoksia puitteista ja mukavasta ajasta.
kylmää makkaraa. No niin, tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!